Tervehdys. Tänään katsotaan hivenen Chilen happomaria, Berberis darwini, latinankieliset nimeltä. Ja niin kuin Chilen happomaria nimestäkin voidaan päätellä, niin alun perin laji on lähtöisin Chilen Argentiinan seudulta Etelä-Amerikasta. Ja nimestä voidaan päätellä myös lajin löytäjä vuonna 1835 muuan Charles Darwin. Ja englannista onkin nimeltä Darwinin happomaria, eli Darwin's Barberry. Jännä juttu sinällään, mutta aika usein kasvi- ja lajien nimistä niin pystyy päättelemään myöskin jotain niiden kemiallisesta koostumuksesta. Ja Berberis darwiniistakin, niin pääyhdiste on berberiini. Isokin oli niin alkaloideihin kuuluva yhdiste, niin kuin tässä nähdään, ja mielenkiintoisesti rakenteessa on myöskin pieni fenolinen yksikkö. Ja käytännössä tätä yhdistettä ei löydy kuin nimeksi täältä kukista ja lehdistä, mutta aika isoja pitoisuuksia kuoresta ja juurista, jostain berberislajeista jopa 5% kuivapainosta löytyy tuosta kuoresta, mikä on aivan hurja pitoisuus. Ajatellaan sitä Ruissalossakin täällä käytännössä noin metsätammilla. Metsätammen taimilla olisi mitään huolta, jos ne pystyisi tuottaa berberiini yhtä paljon siihen kuoreensa. Ei olisi huolta metsäkaurista, päinvastoin. Metsäkaurilla olisi huolta metsätammesta. No, metsätammi ei pysty tuottamaan alkaloideja, valitettavasti. Berberiini sinällään aika potentiaalinen lääketieteellisesti arvokas yhdiste. Sitä myöskin löydetään aika runsaasti nykypäivänä luontaistuotteista. Varmaan kannattaa olla kuitenkin hivenen varovainen sen käytössä. Muita yhdisteitä kun katsotaan, niin käytännössä kukista ja lehdistä löytyy kahvihappojohdannaisia ja polymeerisiä tannineja. Ja täältä kemiamittareista nähdään, että antioksidanttiaktiivisuus nousee kohtuullisen korkealle nimenomaan näiden kahvihappojohdannaisten ansiosta. Ja käytännössä ne myöskin on vastuussa tästä hapettuvien yhdisteiden osuudesta, mikä voi todennäköisesti antaa tälle puolustuskykyä, tälle kasville, nimenomaan lehdille. Taas sitten kasveisyöviin hyönteisiin vastaan, koska berberiini ei löytynyt lehdistä, mutta hapettuvat yhdisteet taas toimii siellä sitten puolustusyhdisteinä. Lopuksi vielä Berberis darwiniin kemiallisen evoluution pisteet, mitä annetaan. Käytännössä 2/5 sen takia, että polymeerisi tanniinei on biosynteettisesti paljon haastavampaa tehdä kuin alkaloidei ja kahvihappojohdannaisia, eli ne nosti pisteet 2. Aivan tullut täysiä pisteet nyt kemiallisesta evoluutiosta, mutta hei, jos olet näin kaunis, pystyt tuottamaan hurjia määriä berberiiniä, niin ei todellakaan ole mitään syyt painaa päätä pensaaseen. Ei todellakaan. Tulkaa katsomaan tänne, jos pääsette. Jos ette pääse, niin vastaavia lajeja löytyy puutarhaliikkeistä. Tämä ei kasva Suomessa Berberis darwini, mutta sisarlaje löytyy. En lupaa, että ne tuottaa paljon berberiiniä. En lupaa, että ne toimii metsäkauriiseen, mutta hei, kokeilkaa. Moi, nähdään.